No niin, hei, se on täällä Mikko Jane jälleen kerran ja valmentajan käsikirja. 5 taitoa menestyksen rakentamiseen täällä aiheena meillä tänä päivänä, niin kuin on ollut jo monta kertaa. Ja meillä on, kuulkaa, sellainen riemukas tai jonkun mielestä surumielinen tilanne, että meillä on tässä 2 jaksoa vielä jäljellä varsinaista tätä pakettia, eli meidän valmentajan käsikirjan viimeinen sormi lähtee liikenteeseen, ja sehän on nämä pienet asiat, eli pikkusormi. Ja kertauksena voidaan siis käydä edelleen läpi, että aloiteltiin peukkua vahvuuksilla, sieltä mentiin eteenpäin yhdessä, keskaria bullshitille, sydän mukana ja pienet asiat. Ja sellainenhan sanonta on olemassa, että jos antaa pikkusormen, niin se vie koko käden, ja siinä suhteessa tämä viimeinen 2 kokonaisuutta, mitä mä tässä sulle käsittelen, niin tietyllä tavalla voisi ajatella, että tämä on sellainen niin kuin meikäläisen sillisalatti valmentajana sulle, että mitkä pienet asiat on ollut niitä tärkeitä, joita mä yritän muistaa aina huomioida näissä valmennusprojekteissa. Ja hei, muuten by the way, jos kuulit äsken semmoista pientä ääntä, niin kuin joku olisi heilutellut vähän korvia, niin kuulit ihan oikein. Se oli Luiki, eli meidän koira, joka lähti tuolta meidän toimistolta liikenteeseen, eli se sai saman tien tarpeekseen tästä podcastista, mutta oli tuossa tosiaan henkisenä tukena mukana, ja en tiedä minne se siis meni. Mutta siis olin sanomassa sitä, että tämä on sillisalatti, tähän on kasattu kaikennäköisiä sellaisia asioita, joita mä pidän tärkeänä, sellaisia pieniä juttuja, ja käydään niitä läpi. Ja tietysti pienet asiat lähtee aina minulla siitä tarinasta, kun oltiin siellä Kroatiassa ja sieltä löysin nämä henkselit. Ja nyt perin pohjin tämän sulle kerron, koska jos et ole tätä tarinaa vielä edelleenkään kuullut, niin nyt se vielä kertaalleen täältä tulee, ja tiedän vaikka jossakin vaiheessa sitten myös, vielä sitten jos luet näitä tuoreita kirjojakin, mitä mahdollisesti täältä on tulossa, niin saattaapa tämä tarina sitten olla oikein syvällisesti myös siellä. Mutta tilanne oli siis se, että me oltiin vuonna 2015 siellä Kroatiassa, ja silloin mun elämä muuttui tämmöisellä pienellä yksityiskohdalla valmentajana, eli me mentiin tämmöiseen ravintolaan syömään kuin pokeria siinä Splitin vanhan kaupungin keskustassa, ja käyty siellä lähes joka vuosi sitten sen jälkeen kattelemassa tilannetta, ja viimeksi käytiin siellä lokakuussa, ja ei tosin käyty nyt siellä syömässä, mutta käytiin sen omistajan toisessa paikassa siinä Pokamora-nimisessä pizzeriassa, mikä on oikein hyvä, niin käytiin nyt tällä kertaa, että ei olla niin rutinoitunut, että aina pakko mennä sinne sitten syömään, jos ei ole aikaa tai ei siltä sitten sillä hetkellä tunnu. Mutta silloin 2015 vuonna sinne mentiin, ja tilanne oli se, että siellä oli oikein miellyttävä tunnelma, ja me mentiin sisälle, ja ensimmäinen semmoinen pieni yksityiskohta, jonka mä huomasin siellä, joka oli silleen aidosti, mahtavasti laitettu sinne, eli siellä oli kynttilät mukavasti jokaisessa pöydässä siellä ravintolassa, ja tämmöinen sanontahan on olemassa, että pienet asiat muistetaan ja isot asiat hoidetaan. Ja mä en tiedä, minkä takia mä silloin kiinnitin siihen huomiota, mutta te tiedätte sen tilanteen, kun te menette ravintolaan, ja jos jokaisessa pöydässä palaa oikeasti kynttilä, niin se on hieno asia. Joskus on niitä tilanteita, että jossakin pöydässä ei pala se kynttilä, ja sitten se harmittaa ja ärsyttää, ja niitä ruokailijoita ehkä, kun muilla palaa kynttilä, mutta teidän pöydässä ei pala kynttilä. Sä tiedät kyllä, mitä mä tarkoitan. Toinen asia, mikä siellä kiinnitti mun huomiota silloin siinä kokemuksessa, oli se tarjoilija, joka huolehti siitä, että meillä oli kaikki asiat kunnossa, ja mä hoksasin, että se ikään kuin se tarjoilija osti meiltä aikaa. Eli mitä mukavampi meidän oli olla siellä ravintolassa, niin sen enemmän me siinä sitten tilattiin kaiken näköistä, ja se ilta sitten niin kuin meni mukavasti eteenpäin. Ja silloin mä sitten tosiaan sanoin Mirkalle, että hei, että nyt on tilanne se, että tämä on hieno kokemus, ja mä haluan viedä tästä kokemuksesta jotain niin kuin tonne arkeen ja sinne mun omaa elämään valmentajana silloin 2015 vuonna. Ja silloin mä kattelin vähän siinä ympärille, ja sinä päivänä kaikilla tarjoilijoilla siinä ravintolassa oli päällä henkselit. Ja mä päätin, että mä ostan henkselit ja mä pidän niitä päällä, ja ne muistuttaa mua siitä pienestä, mahtavasta tai pienestä ja pienestä, suuresta ja suuresta palvelukokemuksesta, jonka mä siellä sain. Ja sitten tosiaan tapahtui se tilanne, että me tultiin sitten takaisin Suomeen, ja
ensimmäisenä mä menin tuonne Kampin sinne keskustaan, siellä oli semmonen joku tori, niin mä ostin sieltä sitten henkselit, mutta ne oli ihan tyhmän näköiset, ne oli sellaiset tosi kapeet ne henkselit, ja sitten ne laitettiin semmoisella naksutin kiinnikkeellä housuun kiinni, eli ne ei ollut semmoiset pro-jutut, että ne on niinku napeilla kiinni. Ja sitten mun piti etsiä vähän vielä tarkemmin niitä henkseleitä, ja sittenhän ne löytyi sieltä Boulevardin, annetaan nyt hei mainosta, eli Sauma-nimisestä vaatturiliikkeestä, josta mä sitten olen ostanutkin kaikki henkselit sen jälkeen. Eli jos sä tykkäät henkseleistä, niin käy sieltä hakemassa. Tää on ihan siis vilpitöntä mainosta ilman sponsorointitukea tälle yritykselle, eli Saumalle. He on aina laittanut minulle henkselit päälle. No sit mä sain ne henkselit päälle ja siitä lähtien sitten niin mä ajattelin, että mä pidän niitä niin kuin vuoden 2015 loppuun asti, että se muistuttaa mua siitä kokemuksesta, minkä mä sain siellä Kroatiassa ja tähän päivään mennessä tosiaan niin tilanne on se, että mä oon pitänyt näitä henkseleitä siis koko ajan käytössä, kun mä teen valmennusta, eli jos sä oot joskus mun kanssa palaverissa ja mulla ei ole henkselit päällä, niin ei sun tarvi siitä mulle kuittailla, koska aina silloin, kun mulla on se valmennus, niin mä pidän niitä päällä. Ja siitä on tullut tavallaan sellainen yksi asia, jota ihmiset myös minusta odottaa. Eli kun mulla on takki päällä ja sit mä näen ihmisiä ja valmennus on alkamassa, niin monesti monet ihmiset vielä tulee tarkastamaan, että onhan siellä takin alla, hei Mikko, sulla on ne henkselit. Ja tästä on tullut myös semmoinen juttu, mä muistan aikoinaan, se taisi olla Tampereella, eräs valmennettava sanoo sitten yhden valmennuksen jälkeen, että meillä kaikilla pitäisi olla tämmöiset henkiset henkselit. Ja nyt mä kerron sulle sen oleellisen pointin, että mikä tässä on niinku se homma juoni. Eli aina kun mä laitan ne henkselit päälle, niin ne muistuttaa mua siitä palvelutilanteesta, minkä mä sain siellä Kroatiassa. Ja tää on pitänyt siis minut sillä tavalla polulla, ja mä uskon, että mä oon tehnyt niitä parempia valintoja sitten valmentajana, kun mulla on ollut nämä pienet yksityiskohdat, eli henkselit omassa elämässä päällä. Mutta tietysti mä ajattelisin näin tänä päivänä, kun sä kuuntelet tätä podcastia, että minkälainen se sun henkinen henkseli on, millä tavalla sä muistat niitä sun tärkeitä asioita, joita sä haluat pitää kiinni siinä tilanteessa, missä sä mitä valmentajatyötä sitten teetkään. No nyt sitten mennään niihin asioihin, joista mä pidän kiinni. Ja ensimmäinen asia, mistä mä haluan sulle kertoa tässä, mikä on mulle tosi tärkeää, on tämmöinen niin kuin rytmitajuisuus valmennuksessa. Eli hyvin tämmöinen niin kuin, asia, jota varmasti on käsitelty tämän podcastin aikanakin, mutta rytmi ja rytmitajuisuus tarkoittaa sitä, että kaikissa hyvissä valmennusprosesseissa on tietynlainen hyvä rytmiikka. Ja mä muistan silloin, kun mä olin aika pieni valmentaja ja me saatiin, ja mä sain ensimmäisen ison tämmöisen valmennusprojektin tai prosessin myytyä, niin mä möin sen tällä rytmillä. Eli tämä asiakas, hän oli silloin myyntijohtajana ja hänellä oli paljon siinä sitten tiimiläisiä ja mä kerroin, että miten rytmi vaikuttaa kaikkeen tekemiseen. Ja sitten mä muistan, kun mä niinku läpyytin kädellä eri rytmejä ja hän hoksasi sen idean, että miten paljon rytmillä on merkitystä siinä, että miten ihmiset toimii ja tekee asioita siellä työssä. Ja samalla tavalla, kun me mennään siihen valmentamiseen, niin valmentamisessahan on rytmi. Eli mitä tahansa me ajatellaan ennen valmennusta, valmennuksen aikana tai sen jälkeen, niin kaikki perustuu tietyllä tavalla jonkunlaiseen rytmiikkaan. Ja nyt jos me halutaan vielä niin kun, ottaa esille nämä 3 erilaista rytmin vaihetta valmennuksessa, niin ne on totta vieköön pre, act ja post. Eli pre, eli mitä tehdään ennen valmennusta, act, eli mitä tehdään valmennuksen aikana, ja post, mitä tehdään valmennuksen jälkeen. Ja tällä tavalla se niin kuin jatkuu se pre-act post, tai millä tavalla sä haluat sitä pallotella, ja näistä tulee tavallaan se kokonaisuus, se prosessi, joka vie sit ihmisiä kohti niitä tavoitteita, jotka heille on tärkeitä. Ja nyt jos me mennään ja mietitään ensimmäisenä sitä ennen valmennusta, pre, eli sillähän on hirveän iso merkitys, että onko siellä erilaisia etukäteistehtäviä, milloin on hyvä laittaa ihmisille jakoon, jos meillä on organisaatiovalmennus, että etukäteistehtävät ei tule liian myöhään,
mutta ne ei tule myöskään liian aikaisin siihen tilanteeseen liittyen. Jos ne tulee liian aikaisin, ne hautautuu ja ihmiset ei muista tehdä näitä tehtäviä. Sitten on erilaiset kutsut, erilaiset kyselyt, kaikki tällaiset, niin ne pitää tarkasti miettiä meidän, että milloin niiden oikea aika on siinä tilanteessa, kun me sitä oppimisprosessia siellä valmentajina niin kuin tehdään. Ja sitten tietysti luonnollisesti tulee tämä toinen asia, eli ACT. Eli millä tavalla ja miten se rytmi vaikuttaa siinä, kun me tehdään sitä valmennusta. Ja nyt sitten kun mulla on ne henkselit päällä, niin mä oon huomannut esimerkiksi sillä tavalla, että mun tavaramerkkejä erityisesti live-valmennuksessa on se, että mulla on monesti musiikkia, mitä mä laitan hiljaiselle päälle. Ja sitten kun ihmiset tulee pikkuhiljaa sisään, mä kättelen ihmiset. Eli mä haluan ja yritän tehdä ihmisille tosi mukavaksi se fiiliksen, kun he tulevat siihen mun tilaisuuteen, ja mä olen heidän tarjoilija silloin vähän samalla tavalla, miten siellä Splitissä ne tarjoilijat teki mahtavasti palvelutyötä silloin, kun minä ja Mirkka oltiin siellä syömässä. Eli mä kättelen, mä katon silmiin, mä yritän huolehtia, että asiat on kunnossa, mä käyn pikkusen rentouttamassa tilannetta, mutta se on jännä juttu, että se pelkästään se musiikki, joka soi siellä taustalla, on monesti ihmisille semmoinen rentouttava, mukava juttu. Mutta sitten taas, kun mä oon itse aika energinen kaveri, ja monesti kun mä valmennuksen aikana laitan musiikkia soimaan, ja jos mä oon innostunut, niin joskus mä laitan sitä liian isolle, ja sitten tämmöinen ammattilainen, joka haluaa hiljaisuutta, niin mä monesti sanon, että hei, nyt meillä on ryhmätyötilanne, ja mulla soi täällä vähän musiikki, mutta tuolla on myös rauhallisia introversiotiloja varattu teille. Eli joissain tapauksissa voi käydä niin, että joku ihminen ei tykkää siitä, että se semmoinen pieni taustamusiikki soi siellä taustalla, ja mä ymmärrän sen varsin hyvin, mutta pääsääntöisesti ihmiset tykkää, että jos siellä on pieni joku juttu, eli tässä tapauksessa musiikki, joka vaikka valmennuksen alkumetreillä, jos ihmiset eivät ole toisilleen tuttuja, niin tavallaan se rikkoo sellaista hiljaisuutta, ja se vapauttaa sillä tavalla, että hei, mä pystyn tässä ruveta vähän jutteleen, kun toi J. Karjalainen soi tuossa vähän taustalla. Usko pois, niin tämä on ollut yllättävän tärkeä elementti siinä, kun rentoutetaan ihmistä siihen hyvään valmennuksen tunnelmaan. No toki siinä sitten on todella paljon erilaisia muita rytmejä, jota meidän pitää huomioida siinä ACT-osiossa, samalla tavalla kuin siinä pre-osiossa, minkä mä kävin äsken läpi. Eli nyt jos me ajatellaan ACT-osioa tarkemmin, niin siellähän tulee esimerkiksi se, että miten sä teet, jos sulla on joku tällainen tiedollinen osuus siinä, jolla sä niin kuin, alustat ihmisiä, kuinka pitkä se pitää olla. Eli mä oon esimerkiksi havainnoinut jotenkin näin, että jos sä itse valmentajana oot 15-20 minuuttia äänessä siinä alussa, ja sä et millään tavalla osallista ihmisiä, niin sä tavallaan rupeat roolittaan sitä tilannetta niin, että hei, sä oot se kaveri, joka on äänessä, ja sitten ne muut ovat ikään kuin kuuntelijan roolissa. Jos sä haluat eri tavalla, niin sä osallistat ihmisiä aika nopeastikin siihen tilanteeseen jollain tavalla, niin sä annat sen roolin, että hei, mä haluan, että sä osallistut tähän yhteiseen juttuun. Mutta tässähän on tietysti se tilanne, että se riippuu osittain siitä, että minkälainen se sun valmennuksen luonne on ja mihin sä sillä pyrit. Mutta on niin kuin hyvin tärkeää mun mielestä itse pohtia sitä, että miten pitkään sä itse puhelet ja mitä sä saat sillä sitten aikaiseksi. No nyt jos sä päätät sillä tavalla, että sä haluat osallistaa ihmisiä, niin tietysti sulla tulee niin kuin se fiilis taas jälleen kerran, että hei, mitäs mun pitikään Mikko tehdä, että mä voisin osallistaa ihmisiä siellä näppärästi alussa. No ihan esimerkkinä on se, että kun sä kerrot, että hei, me ollaan täällä, tervetuloa, mä oon Mikko, meillä on tällainen agenda, meillä on tämmöinen tavoite, hei, minkälaisia fiiliksiä tästä tavoitteesta, agendasta, mikä meillä on, ja sä saman tien niin kuin kysyt sitä ihmisiltä. Ja sieltä rupeaa virtaa jotakin sellaista sulle, joka rupeaa nivouttaan sitä koko hommaa yhteiseksi tarinaksi teidän kanssa, ketkä silloin ootte siellä valmennuksessa. Tietysti sitten hei, breikit, miten sä rytmität breikit? Minkälaisia juttuja sulla kannattaa olla ennen valmennusta? Minkälaisia ennen valmennusta kuin ennen lounasta? Eli minkälaisia asioita sun kannattaa käsitellä millä tavalla ennen lounasta? Millä tavalla sun kannattaa toimia lounaan jälkeen? Ajatelkaapa muuten tätä näin. Kuinka monella on se tilanne, että lounaan jälkeen on esimerkiksi se, että väsyttää. Niin silloinhan sun pitää valmentajana, kun sä olet se tavallaan pitojen pitäjä, ollaan käyty läpi tällaisia termejä tässä podcastissa, niin silloin sun pitää jotenkin hoksata sitä, että
miten mä rytmitän sitä lounaan jälkeistä aikaa, että ihmiset saa sen energian takas. Eli kaikella tällä on merkitystä, eli sillä rytmillä ja rytmitajuisuudella siinä valmentajan työssä. Ja sitten on tietysti se post, eli se, että mitä tapahtuu niin kuin sen kohtaamisen jälkeen, kun ihmiset lähtee jonnekin muualle. Eli kun aikaa on 24 tuntia päivässä, ihmiset on tosi paljon pois sieltä valmentajan ikään kuin katseiden alta, minkälaisia asioita sä teet, miten sä muistutat, mitä asioita ihmiset harjoittelee sen valmennuksen jälkeen, milloin, minkälaisella rytmiikalla. Ne kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja sen takia mä haluaisin, että sä valmentajana pohdit tällä hetkellä sitä rytmiä, että voisiko se olla yksi sellainen pieni asia, josta sun pitää jollain tavalla pitää huoli, kun sä teet sun valmennustyötä. Josta ei millään tavalla resonoi sulle, niin se idea on vaan siinä, että sulle resonoi joku toinen juttu. Mutta tää on niin kuin mielenkiintoista. Mulla muuten tuli mieleen vielä tästä rytmistä, ennen kuin mä hyppään seuraavaan, niin tällainen hyvä oppi, jonka mä sain yhdessä valmentajavalmennuksessa, ja se meni tälleen näin, että liike voittaa aina pelkän puheen. Ja tämän opin meille tarjosi Kaija, joka tarkoitti sitä, että jos esimerkiksi ihmiset on liikkeessä, kun ne heiluu ja hötkyy siinä ja se valmennus on alkamassa, niin se voi olla, että jos sä yrität puhua siinä, kun ihmiset on liikkeessä, niin ihmiset ei kuuntele, kun ne liikkuu, eli liike voittaa jälleen kerran niin kuin puheen. Eli senkin takia meidän pitää rytmittää, eli milloin rytmitetään niin, että hei, nyt rauhoitutaan, keskitytään, nollataan edelliset tunnetilat, lähdetään niin kuin tätä seuraavaa asiaa viemään tässä sitten eteenpäin. Ja se on kuitenkin niin kuin de facto, että jos se valmennus on liian staattista, niin se oppimisen dynamiikka katoaa. Ja erityisesti silloin, jos ihmiset on vaikka väsyneitä, niin sulla on ohjausvoimaa silloin, hyvä valmentaja, pohtia sitä, että miten sä saisit sen tilanteen luotua niin, että siinä olisi paras mahdollinen energia juuri sille valmennukselle ja niille asioille ja jutuille, mitä sä ajattelet, että sun pitää siellä ihmisten kanssa silloin treenata. No, jatketaan eteenpäin. Mitäs rytmin jälkeen muita asioita voitaisiin ottaa huomioon? Ja mä esittelen sulle seuraavan pienen asian, joka saattaa olla merkittävä myös sulle. Voi olla, että ei ole, mutta älä hätäile, sä mietit sun omia pieniä asioita, joista sä haluat pitää kiinni. Toinen asia on tällainen, mä voisin aloittaa tämän jutun näin, että tää tuli tähän tarinaksi, jota mä haluan sulle jakaa, niin oikeastaan siitä, kun mä muistelin joskus, kun mä olin pienenä Haapajärvellä, niin mä olin sirkuksessa. Ja siellä sirkuksessa oli tosi hieno tämmönen pelle, joka heitteli tosi paljon palloja ilmaan ja se innosti mua paljon. Siellä muuten oli by the way siellä sirkuksessa silloin, kun mä olin tosi pieni, niin siellä oli elefantteja. Silloin sai olla Suomessa elefantteja sirkuksessa. Mun käsittääkseni enää ei saa olla. Ja mulla on muuten jäänyt tämmönen juttu mieleen, että Haapereen sirkuksessa, niin se elefantti, joka oli siellä, niin se päästi hirveän isot kakaat siihen keskelle sitä sirkusareenaa silloin, kun se setti oli käynnissä. Ja kyllä se mulla jäi mieleen. Yhtä hyvin kuin se, että se oli se pelle siellä, joka heitteli niitä palloja ilmaan. Ja miksi mä kerron sulle tämän tarinan tähän alkuun yhdestä pienestä asiasta, niin on se, että silloin kun sä oot valmentamassa, niin sulla pitäisi olla sen verran niitä palloja ilmassa, että sulla on semmoinen niin kuin vahva hallinnan tunne. Eli silloin kun sä teet valmennustyötä, niin sun pitäisi keskittyä siihen valmennettavaan, ja sulla on sen verran palloja ilmassa, että sulla ei tule sellainen olo, että hei, että tämä homma niin kuin ryöstäytyy niin kuin käsistä. Ja otetaan tämmöinen arkinen esimerkki. Eli silloin kun sä oot tekemässä valmennustyötä, ja sä huomaat jossain vaiheessa, ja sulla tulee mieleen joku asia vaikka, jonka sä oot unohtanut varmistaa, niin sä huomaat sillä tavalla, että se yhteys valmennettaviin saattaa niin kuin katketa. Ja tämä on tietysti niin kuin haaste, koska sun pitäisi valmentajana pystyä pitämään se tarina läjässä, sun pitäisi ottaa kaikki ihmiset huomioon ja nivoa siitä sellainen yhteinen kokonaisuus. Jos sulla on tosi paljon asioita mielessä, eli palloja, jotka tuntuu, että ne ei pysy ilmassa, niin se saattaa tehdä sen, että sä tavallaan erkaannut siitä valmennustilanteesta, eli sä et ole läsnä, vaikka sä oletkin siinä. Ja sen takia mä haluaisin kannustaa siihen, että se valmennus, kun se on niin ainutkertainen hetki,
niin se, että me oltaisiin valmiita siihen, että meillä on totta vieköön hallinnan tunne kaikessa siinä valmennustyössä, mitä sillä hetkellä meillä niin kuin tapahtuu. Ja nyt tässä tulee niin kuin sellainen mielenkiintoinen asia. Eli nyt jos sä oot tosi kokenut valmentaja ja sä teet valmennustyötä, niin sullahan on sellainen niin kuin ymmärrys siitä, että mitkä on niitä tärkeitä palloja, joita sun pitää ilmassa, jotta se sun mielestä se valmennus etenee hyvin. Mutta tässä on sellainen nurinkurinen pointti se, että mitä enemmän sä teet valmennustyötä, niin sen enemmän saattaa olla, että sä et käytä enää tämmöisiä niin kuin ikään kuin pelikirjoja, mitä sä oot itsellesi tehnyt tai muistilistoja, vaan sä oletat, että sä muistat aina kaikki asiat, koska sä oot tehnyt niitä niin pitkään. Ja tässä tulee se nurinkurinen juttu, että jos sä oot hyvin tuore valmentaja, niin sä vielä niin kuin olet todella teräväs iskussa ja sä aina mietit sitä, että hei, mitä asioita pitää huomioida, koska sä et ole vielä ikään kuin ollut siinä tottumuksen kehällä niin pitkään, eli sä teet muistilistoja ja tarkastelet asioita. Ja sen takia niin kuin mä haluaisin niin, että jos sä oot kokenut valmentaja, niin sä mietit tosi tarkasti tällä hetkellä sitä, että mitkä on ne keskeiset asiat, jotka sä voisit kuitenkin jopa kirjoittaa itselle ylös, että näistä asioista mun täytyy aina muistaa pitää kiinni siellä valmennuksessa, ettei mulle koskaan tuu sellaista ihme flashbackia siellä valmennuksen aikana, että ei hittolainen, mä unohin kuitenkin tämän asian. Eli tässä on vähän sama juttu, kun sä meet kauppaan ja sä oot kaupassa, niin ennen kuin sä menit sinne kauppaan, niin sä olit kotona ja sä katsoit jääkaappia, niin sä olit ihan varma, että sä muistat, että hei, että sun pitää ostaa maitoa tai kauramaitoa tai jotain mandariinia ja margariinia. Ja sitten kun sä tulet kotiin sen kauppareissun jälkeen, niin sit sä huomaat, että sä silti unohdit jonkun asian. Jonkun sellaisen asian, joka oli täysin ilmeinen sulle, että sä varmasti muistat ostaa sen sieltä kaupasta, mutta sit sä menit sinne kauppaan, sä pyörähit sen reissun, niin silti se unohtui se tosi tärkeä juttu, eli vaikka se kauramaito, ja sit sä oot niinku siellä kotona, että ei, mun pitää mennä uudelleen nyt sinne lähikauppaan tai missä sä sit käytkää, jotta sä saat sen kauramaidon sinne kaappiin ja saatte sitä maitoa sitten sinne aamuksi. Eli tää on niinku se oleellinen juttu, mitä mä haluan tässä vielä painottaa. Ja tästä on muuten hirveästi erilaisia tarinoita, jotka on niin kuin de factoja, eli totuuden peräisiä siitä, että kaikilla ammattilaisilla meillä tulisi olla tämmöisiä muistisääntöjä, joilla me pystytään hallitsemaan jotakin peliä, eli niitä palloja ilmassa. Ja nyt mä kerron teille yhden ainoan tällaisen muistisäännön, mikä oli tosi mahtava menestys yhdessä valmennusprojektissa. Ja meidän piti yhdessä valmennusprojektissa, missä oli 300 ammattilaista, myyjää, niin luoda tämmöinen johtamisen järjestelmä siihen, että millä tavalla nämä ihmiset teki sitä työtään tasalaatuisesti, ja meidän piti löytää siihen joku niin kuin systematiikka, ja me löydettiin muistisääntö. Eli tämmöinen yksi muistisääntö, minkä muisti kaikki, mukaan lukien valmentaja, eli tässä tapauksessa minä, ja me saatiin tosi uskomattomia tuloksia monen vuoden ajan tällä muistisäännöllä, ja se meni seuraavalla tavalla. Muistisäännön nimi oli tämmöinen kuin PAK, eli PAK, pakki ja PAK. Se oli muuten hyvä muistisääntö, koska pakin muisti aika nopeasti, pakki, PAK. Nämä 3 kirjainta tässä muistisäännössä, mitkä muisti siis valmentaja ja kaikki valmennettavat pikkuhiljaa vuosien aikana, pakki eli P tarkoitti pelikirja. Pelikirja tarkoitti sitä, että jokainen ammattilainen tässä yrityksessä käytti pelikirjaa ja sen oppeja oman työnsä ja myynnin kehittämiseen. Eli oli olemassa pelikirja, jota käytti kaikki, sitä käytti sisäiset valmentajat, esihenkilöt, kaikki sisäisessä kehittämistyössä. Pelikirja oli ikään kuin tämän yrityksen raamattu. Mitä se A tarkoittaa? Se tarkoitti tämmöistä kuin ARPU. Ja ARPU on lyhenne tämmöisestä keskilaskusta, jota asiakkaat tuottaa, kun he ostavat jotakin, niin tulee tämmöinen keskilaskun koko. Ja tätä ARPUa meidän oli tarkoitus nostaa yhteistyömme aikana, ja sen takia toinen muistisääntö oli ARPU,
Eli muistetaan se, että me olemme nostamassa tässä yrityksessä jokaisessa asiakaskohtaamisessa yhtä konkreettista numeraalista mittaria, joka siis on arpu. Ja sitten meillä on vielä pakissa se kolmas kirjain, eli K, ja mitä se tarkoitti? K tarkoitti kolmonen, ja se tarkoitti sitä, että aina kun tässä yrityksessä tehtiin tämmöinen mysteerisoppauskierros, niin tarkoitus oli se, että mysteerisoppauksen keskiarvo jokaisessa yksikössä tuli olla kolmonen ja pyrkiä siihen kolmoseen. Ja kuvitelkaa, tämmöisellä systematiikalla me pystyttiin viemään yli 300 työntekijän tekemistä kohti parempaa vuosien ajan. Pelikirja, arpu, kolmonen, josta syntyi tämmöinen kuin pakki. Ja nyt jos me mietitään, niin tämmöisiä erilaisia muistisääntöjä, niitä löytyy pilvien ja pimeiden. Nyt mä sekosin vähän, pilvet ja pimeät. No en mä nyt pysty. Sä tiedät ehkä sen sanona, mitä mä yritän tässä hokea, mutta ei se nyt tuu siitä pihalle, niin antaa olla. Mutta on todella paljon tällaisia erilaisia muistisääntöjä eri toimialoilla, muun muassa elvytykseen. Jos sä haluat käydä läpi tämmöisen jutun, niin elvytyksessä on tämmöinen maailmanlaajuinen ABCDE-malli. Mä en avaa sitä nyt sen enempää, mutta sellainen malli on olemassa. Ja sitten yhtä lailla lentäjillä on tämmöinen GAMS-malli, GAMBS-malli. Ja oppimisessa on vaikka kuinka paljon erilaisia muistisääntöjä. Ja se mun pointti tässä on se, että nämä muistisäännöt on yksinkertainen tapa pitää keskeiset asiat hallinnassa niin valmentajan kuin valmennettavien. Ja sen takia on hyvä ehkä tässä podcastissa vähän pohtia sitä myös sinun, että minkälaisilla muistisäännöillä ja jutuilla sä pidät ne sun tärkeimmät asiat siellä valmennuksessa esillä. Eli ajatelkaa, miten yksinkertaista vaikka mun oli tehdä sitä valmennustyötä, kun se valmennuksen perusrunko oli PAK. Eli sinne ei tullut mitään semmoista irrallista tai jotain niin kuin hämmentäviä irtokiekkoja. Mä kutsun irtokiekoksi jonkun asia, joka tulee vähän sinne väliin ja se on tavallaan oleellinen, mutta se ei välttämättä isossa kuvassa olekaan oleellinen. Niin se PAK oli vaan sellainen tukiranka, jonka päälle oli helppo tehdä johdonmukaista valmennusta. Ja tietysti nyt sitten, että mitä me voitaisiin tästä viedä arkeen, niin mä toivon edelleen, että niin kuin tuplavarmistuksen hengessä, jos tänä päivänä tehdään tuplavarmistusta vähän täällä välissä, niin ensimmäinen asia on tämä, että hei, Mikon muistisääntöjä, pieniä asioita on ollut henkselit, eli henkselit muistuttaa erittäin hyvästä palvelukokemuksesta, jonka mä sain siellä Kroatiassa, ja mä yritän tehdä samanlaisia palvelukokemuksia valmennettaville, muun muassa kättelemällä, luomalla hyvää tunnelmaa, yritän pitää pieniä yksityiskohtia hallinnassa, jotka on mulle tärkeitä, esimerkiksi rytmi, eli rytmi tarkoittaa siis sitä meillä, että meillä on pre-act ja post, ja meidän pitää rytmittää sitä meidän valmennusta eri tavoilla niin, että valmennettavat pysyy siinä mukana, ei ole liian nopeaa temposta, ei myöskään liian rauhallista, ja se energia pysyy suhteessa sellaisena hyvänä, minkälainen valmennus meillä sitten onkaan siinä niin kuin kyseessä. Ja toinen asia oli tämä, että meillä on pallot ilmassa, millä tavalla me muistetaan ne tärkeimmät asiat. Meillä ei voi olla liian paljon asioita, mutta mitkä on ne keskeiset tärkeimmät asiat, jotka meidän pitää valmentajana ehdottomasti muistaa sen valmennuksen aikana. Ne voi olla tosi pieniä juttuja sulle, vaikka se, että sä tarkistat, että sulla ei ole sukassa reikiä aamulla, kun sä lähdet tekemään sun valmennustyötä, niin se ei rupea haittaa sitä sun valmennusta. Mutta sitten sulla voi olla isoja palloja ilmassa, niin kuin mulla oli PAK, ja sulla voi olla joku erilainen muistisääntö. Ja tämän kaiken tarkoituksena olisi se, että sä mietit sitä, että millä sä pidät niitä sun tärkeitä pieniä, tai sitten jossain tapauksessa isompia asioita mielessä sen sun valmennusprosessin aikana, mitä sä kulloinkin siellä teet. Mutta tällaisia asioita tässä vaiheessa mä oon sulle käsitellyt, ja me haluttaisiin tietysti, että mä jatkan siis seuraavalla kerralla tätä pienet asiat teemaa, käsitellään tätä vielä erilaisista näkökulmista. Mulla ei ole jälleen kerran yhtään ymmärrystä siitä, kuinka pitkään mulla on mennyt tämän podcastin kanssa.
Mä epäilen, että mulla on mennyt 20-30 minuuttia. Mä toivon, että sä oot pysynyt tässä matkassa mukana. Ja tässä on ollut muuten hauska tässä podcastissa vielä loppuun pakko sanoa, että mä jonkun verran niin kuin on takerellut taas jälleen kerran näissä sanoissa, mutta mitä enemmän tätä tekee, niin se enemmän ei jotenkin enää kiinnitä siihen huomiota. Ja mä oon jotenkin ehkä huomannut, että mun tyyli on se, että mulla tulee tämmöistä vähän takertelua välillä ja mä haen vähän mutkan kautta näitä juttuja, että kun mä oon kuunnellut itse näitä podcasteja, niin joku juttu, mitä mä niin kuin käyn läpi, niin mä huomaan, että se, kun mä kuuntelen sitä siis jälkikäteen, niin mä huomaan, että miksi mä en Mikko käynyt sitä niin spesifisti läpi tossa kohtaa, mutta mä huomaan sitten jotenkin, että mä palaan ehkä joihinkin asioihin ja syvennän niitä sen podcastin aikana, ja mä toivon, että sä saisit sellaisen kokemuksen tästä näin. Mutta hei, kiitos vielä, kun sä kuuntelit tämän. Kiitos muuten hei kaikille palautteista, mitä on tullut. Et esimerkiksi eilen, kun mä kattelin mun sähköpostia, niin oli tullut 2 palautetta sähköpostilla Sydän mukana kakkosjaksosta mulle. Ja siellä on kaiken näköisiä palautteita. Ja erityisesti se innosti, että esimerkiksi eiliset 2 palautetta oli herättänyt tämmöisiä ajatuksia ja kysymyksiä ja mitä sitten valmentajat pohtii siellä oman työnsä äärellä. Mutta kiitoksia tästä, eli pienet asiat numero 1, ja siellä oli tosiaan henkselit, pallot ilmassa, muistisäännöt, rytmin merkitys, mitä mä arvostan semmosena ikään kuin pienenä asiana tosi paljon valmennustyössäni. Ja nyt mä haluaisin, että sä pysähdyt ja mietit, mitä on ne sun pienet asiat, joita sä et halua unohtaa, joita sä pidät tärkeänä, kun sä teet sun valmennustyötä. Kiitoksia tästä, palataan seuraavassa jaksossa ja ei muuta kuin valmentamisen iloa meille kaikille. Kiitos.